Hei! Pahoittelen, että saapun näin yllättäen keskellä yötä. Mutta tulen iloisella ja tärkeällä asialla. Lähetän viestin Hikkyjen torjuntalaitoksen puolesta. Olette varmaani kuullutkin, että hallitus on ajanut läpi muutoksen lisäyksen perustuslakiin, jonka määräyksestä valtio tarjoaa jokaiselle yksinäiselle alle 30-vuotiaalle miehelle ikiaman tyttöystävän. Otaisitko tämän turvalukon pois, jotta voin tulla sisään? Voimme jutella enemmän. Älähän nyt. Olen minä kuitenkin tyttöystäväsi tästä päivästä lähtien. Minut on nimetty juuri sinun ikuiseksi rakkauksesi. Sinun täytyy kuitenkin päästää minut sisään. No, viimeistään huomenna tulemme muuttokuorman kanssa. Kyllä, minä muutan huomenna luoksesi. Meidän tulee asua yhdessä. Olenhan kumminkin tyttöystäväsi. Eikö siis olisi mukavampaa edes hiukan tutustua ensin? Älä huoli, minä tiedän sinusta jo paljon. Mutta sinä et tiedä minusta vielä mitään. Ei, höpsö, mitä sinä nyt tuommoisia puhut? Et sinä ole harhainen. Tässähän minä seison. Näetkö? Päästä minut sisään. Näetkö? Olen lihaa ja verta, kuten sinäkin. Jos pääsisin sisään, niin voit koskettaa ja tuntea. Voit tuntea lämpöni. Todistan sinulle, että olen elävä, kunhan vain päästät minut sisään. Ei tämä mikään juoni ole. Hallitus on tehnyt linjauksen. Heidän mukaansa työllisyyden sekä isänmaan puolustusvalmiuden edistämiseksi jokainen nuori mies tarvitsee ikiaman tyttöystävän tueksi ja lohduksi. Älä huoli, ei sinun tarvitse ottaa lääkkeitäsi. Me löytävän hikkytoimiston edustajien kanssa olemme jo vuosikausia kartoittaneet alueen hikkyjen jokaista liikettä, joten usko, kyllä minä tiedän, että ne lääkkeet eivät auttaneet sinua. Ei niistä ollut mitään apua. Kyllä minä tiedän. Päästäisitkö minut nyt sisään? Älä vaivaa itseäsi noin höpsöllä ajatuksilla. Me Hikkyjen torjuntajärjestön tyttöystävät olemme täysin vapaaehtoisia. Olemme täällä täysin vilpittömin motiivein. Älä vaivaa itseäsi noin typerillä ajatuksilla. Avaa vain tämä turvalukko, niin kerron sinulle lisää. Toi mukanani myös sinun lempisettisi. Minulla on täällä santtukoppa, sixpacki, tölkkikokeesta, Broadway-sipsejä ja sitten järjestö tarjosi meille molemmille tämmöisen majoneesikänkyt. Kiitos. Kiitos, että pääsen sisään. Hei, mitä minun pitää tehdä tässä tietokoneella? Mitä ihmettä sinä tarkoitat? OSRS. Olen minä saattanut kuulla siitä aikaisemmin. Pelaammeko yhdessä? Eli minä siis vain klikkailen tästä. Kuinka kauan haluat minun tekevän tätä? No, minä alan heti hommiin. Eli minä vain painan tästä, niin tämä ukko kalastaa
Okei. No, minä aloitan heti. Okei, voin olla täysin hiljaa.